Ja Hans, jatketaan taas harjoituksia niin saman kuusikoen harvennuksen parissa. Mitä viime viikolla jo touhuttiin, mutta ajattelin tämmössä polvalosassa kuvaat, että pätkän, niin ei aina tuu tämmöstä pimeällä kuvattua materiaalia, vaan tosiaan iltavuorossa tämäkin viikko ja ensi viikolla sitä oltais jo sitten tuossa aamussa pitkästä aikaa. Ja tällä kantilla on niin vähän järjempää ja tihiämpää tää kuusikko mitä edellisellä. Viimeksi touhuttiin. Vieläkin tosissaan kuusikon ensi harvennusta. Tämän jälkeen sitä pitäisi varmaan jollain aikaa aukolle selvitä. Aukon jälkeen varmaan lähtee konehuoltoon. Ruppaa olemaan isohuollon tunnit täynnä, että tulee 3600 täyteen. Tulloo tunnit täyteen. Joo. Aika paljonhan tuohon tuli lyhyessä ajossa näyttökertoja tuohon uuteen videoon. Niin jo 1000 näyttökertoa on. Hyviä kommentteja. Kokeilen tätä vaakatasossa kuvaamista, vaan pitääkö tässä seuraavana lähtisi kamerakaapolle. Miltä se ruppaa vaikuttaa mulle. Tehdäänpä tuohon toiseen väliin. Pääsis se voi ison kasaan tehdä. On kyllä hyvä koostaa puuta. Keskijärjessä on ollut 70 litraa tällä. Mutta on teillä tätä isompaakin onneksi välissä ollut. Ihan ihan menee plöriinistä. Tullaan muuta kuin runkoja tässä. Hakasta uraa alakusiin, tuikattaa auki. Sitten ruvetaan sen jälkeen suunnittelemaan. Tuolla tullaan mäkiin vasta, niin vähän haastavaa on se välillä mennään miten sattuu tuo mäki, että kun tuli tuota määrää on pitkin, niin tiellä tämä on niin ihan tasasta sitten. Mistä just tuossa aloitin päivälle. Niin muuttuu hyvin äkkiä, tällä tää maasto muuttuu. Ei se ollutkaan tulossa. Alkuperäinen vuorokaverikin tuli sairauslomalta takaisin tänne ja aloitti tuossa aamulla. Ja uusi ajomies aloitti tänne. Niin siellä kuvina ollut vuorovaiheessa, kun uutta niin sanottu uutta meistä tullut. Uutta sekä vanhaa. Tuoretaan vedetä koko ketju tänne. Jaha, eihän tämä aletaan sitä purkaa. Päästähän nuotolta välistä pois. Tänään koivut sitä kuusen tätä kokonaan pois. Koetaisiko se tuonne vielä? En tiedä, pitäisikö itsekin ruveta tämmöstä samanlaista viikkoraporttisysteemiä pitämään mitä Seppäsen Janne. Se kuulostaa aika fiksulta. Kattoo, niin kehtaa liikaa matkia toista, mutta kuitenkaan. Ihan fiksu systeemihän tuo on. Jengi kartalle. Tehdäänkö tällä muuta kuin remonttia? On tuo kaapelisuojaletku aika pahassa kunnossa. Se on nyt tässä koitellaan, jos se kestäisi vaikka tuonne koneen huoltoon asti. Ei sen tarvitse nyt 1,5 viikkoa kestää. Reilut, niin jos sitten saatais tämä koneen huoltoon. Koneen huolto.
Se lekkeytty tuommoinen ehtäisen verran. Melkoista ryttikä. Tosi paljon ollut kuollutta puuta vielä. Tuolla he näkyy yksi iso kuollut kuusi näköjään nosturin edessä olevia. Siellä on kanssa tuommoinen alle jäänyt tukkasta nuriseen. Näkyykö sillä olevan tuolla kulumassa? Tuolla näkyy olevan jonkunlainen. Kaapelisoja ja tuo pallolinjaus. Semmoisessa kunnossa ne sais vaihtaa ennakoivasti. Niin. Ei oo sitä oil-paniikkia sitten. Niin laajakulumaa käytä ite, että sieltä parasta aikaa se on joten vähän näkyy, missä telat mennä ja kaikki tuommoinen, että se joten itestä se näyttää vähän fiksummalta. En tiedä mitä olette ite mieltä tuosta YouTube-kansan puolella. Niin miltä se vaikuttaa sinne päin. Vähän tässä olisi ottanut sitä toista kameraa, että jos ottaisin. Se pitäisi melkein tietokonekin ostaa niitä, niin pitäisi sitten jollain tavalla ruveta editoimaankin niitä videoita. Ei tiedä! Kyllä se tietysti tällaisen kun kuvapätkä ja pistää raakana sinne suoraan, niin se ei tule mitään ylimääräisiä säijettyä sinne. Jos jotain tapahtuu videolle, niin se tapahtuu videolle. Näette vähän sitä tätä ihan aina ihan ruusuilla tanssimista, että ihan nämä tilanteet voi pitää ihan yllättäen tullut. Semmoista periaatetta itse vähän tässä ruven miettimään, että kannattaako niitä sitten ruveta editoimaan. Kun netti, niin kaaraan pohjaa pitää öljystä märkää, en tiedä mikä se hikkoilla. Mitä se hikkoilla? Hydeöljy se on sen minä tiedän, ei se kyllä kumpaa. Hydeöljy se hikkoilla tänne näköjään. Alako näyttää se. Kostena pitää. Tuossa päästään mäkkiä kokeilemaan. Ja otetaan sitten tämmönen. Otetaan sitten tuosta yläpuolelta tuo KO. Saadaan se, että on tuolta takka tuo pikkunen 6 pois. Siitä tulee muuten toukki. Tullaanko toinen? Ei tule toinen. Kamala kun se alkaa heti haakotuttamaan, kun pistää videon pyörimään. Heti jalakkaa niin sanotusti ramaa. Valo on tullut näköjään tuohon toppuun. No. Sillä viisi.
Ajokonekin tuntuu selviävän tällä viikolla perään. Aika paljon ovat jo jäljessä. Aika paljon tuntuu tossa jäljessä olevan. Koittelen vähän pelotella ajokone kuskia sille, että autolle lähetät, jos niille löytyis vähän intoja ajelle. Tarvis kaikkia ihan lumelta ankiin. Ei tule kuituinen, voidaan tuikata tuosta noin. Olisiko se tieltä tuo? Eihän se sinne kyllä. Eipä se mitään. Eipä se on tuo hikkolahti. Mitä toiselta uralta on? Se on pitkä huolto tässä tulos. Joutuvat katkaisemaan tämän koneen. Keskinimellisen jonkun verran välystä näille tunneille ihme kyllä. Mennään jumalata lehtikuusia sitten kuitenkin. Ei olekaan tässä selvätä minkälaista. Näyttäis vähän kyllä lehtikuusilta minun silmiin. No sitähän ne on. Ei nämä ookaan lahoja nämä puut. Kyllähän jumalata lehtikuusta ei sopii kyllä väliin. Nämä tätä pohjaa. Sitä minä vähän ihmettelin niitä vittu. On kyllä todella paljon lahoa täällä metässä, jos nämä kaikki olisi lahoja. On täällä kyllä lahoakin ollut täällä metässä. Tämähän on niin kävi ihan todella hyvin, jos täällä on nyt tää lehtikuuri välissä. Tän koivun minä otan liian pitkäksi. Mä otan melkein latvat tuossa vasti. Tuo lehtikuusi. Ottakin sitten vastaan tuolta puolelta. Julumettu mutka tuossa puolessa. En tosissaan tiedä näissä videoissa saapiko näissä minkälaista musiikkia olla joten itestä tuntuu vaan niin ouvolta istua teillä koko konneissa, kun ei minkäänlaista kuule mitään muuta kuin tuo konneen hurina. Tuntuu joten todella häiritsevältä, että teillä hiljaisuudessa istuu. No, eiköhän mä tuon asian kanssa pärjätä. Missä se on se kuusi? Läpi tuli, että hujahti. Tosiaan, jos on semmosia aihealueita, mistä haluatte, täällä puhutaan, niin pistäkää kommenttia ehdottomasti. Minä voin yrittää jutun juurta keksiä teille. Joten nyt tuntuu, että kun kyse hirveästi kysellä näitä aiheita, niin sitten ei muista enää itsekään mitä pitää puhua. Ihmeen paljon tuli kehuja. Kehuja on niin tullut aika rohkea veto ja kaikkea tämmöistä.
ruveta kuvaamaan. Mutta oikeastaan on kyllä minua häirinnyt millään tavalla. Tai häirihekään tämä kuvaaminen tässä. Eli vaan tuottaa ongelmia ehkä tämä puheaiheiden keksiminen. Nyt kehtos hiljaakaan olla koko aikaa. Kyllähän tähän videoon otetaan semmonen pieni hiljaisuushetki, että näette sitten pelkkää hakkuuta. Kuulette koneen hurinaa ja tämmöistä. Ei. Ihan koko video pitää sillä tapaa pitäisi, että kuulette mun pelkästään meikäläistä. Niin, ja laittakaa kommenttia siitä, että tykkäättekö enemmän tämmöistä, missä puhutaan, vai tehdäänkö ruvetaanko tekemään semmoista kontenttia, että ollaan enemmänkin hiljaa täältä. Kaikki käy. Sitä tehdään mikä kiinnostaa. Ja se ajokonepätkä, niin siitäkin oli pohjoittu tuossa, että se on nyt sitten työ alla, että miten se saadaan toteutettua. Se on nyt sitten se seuraava mysteeri, mikä pitää ratkaista. Sitten on lehtikuusi, kun sitä tullut. Todennäköisesti sitä ei hyvin paljon täällä tule, kun sitä ei ollut merkattu tuonne meille työohjeessa millään tavalla. Tehdään se toistaiseksi mäntynä vielä. Ajetaan tosi erilleen. Ajetaan tosissaan eri pinnoon kuin sitten kuuset ja männyt. Että niitä ei sitten saa sotkea, vaikka ne mäntynä tehdään. Tää vielä ajokonemiehille informoi asiasta, että tältä näkö rupais tämmöstäkin löytymään. Eivät sitten ihan hukassa ole näiden puitten kanssa. Itse asiassa mietitään tuon kuusen tuohon, niin me voin koivuttaa tuosta poikki. Tää on niin sen verran jämerä koivut, että tästä voitais vaikka tekopökkilä ottaa tuon heti perään. Kolmas. Se ainakin tälle metsähallituksessa meillä on meille on ohje annettu, että jos on niinku tolleen kaksihaarainen puu, niin se lasketaan yhdeksi tekopökkeleksi. En tiedä miten muilla metsäyhtiöillä se on, mutta tälle ainakin hallituksessa se on silleen se, että jos tolleen tekopökkelistä molemmat latvat katkaisee, niin tai molemmat katkaisee tolleen puolesta välistä. Mikä täällä läpää? Sakset ei oo kurassa. Ilmankotila lepsottaa. Mitenkä nää kertoo? Nämähän etelävä päättää. Minä en kuuntele, että mikä etelävä on. Ei päätä enää. Niin tuolla se kun katkaisee sen puolestaan välistä, niin se on sitten yksi tekopökkilö. Vaikka siinä on kaksihaarainen onkin, niin sitä ei lasketa niinku. Mikä se sana nyt sille on? Vaikka on kaksihaarainen, niin siinä 2 runkoa on, mutta se on niinku samasta kannasta kun tuloon. Sitä ei silloin lasketa. Tästä se tulee muuten vaneri. Tai sitten ei, kun on tuommoinen mutka tuossa. Olisikohan nää kuuset joka vuoden? Ei. Olisikohan me tämän tuonne väliin tehty? Jyrkän puolella, niin tämä mäki. Mä ruppaan jyrkkäneen. Tätä tullaan tuommoinen mukana, mikä näästäis tuo
Ihan väkisin haluu vuodella nyt mukaan. No, tuleehan pois sitä kohdassa. Miltä se näyttää? Eipä tätä voinutkaan jättää tähän tullut jäpi tänne alle. Jääpi 2 kuusen alle. Helvetin kirjo on mennyt. Tuon muuten tuon kirjoluvun unohtaa kyllä näistä videoista kokonaan poikki. Sanottaako näinpä, että todella kirjo mentiin. Mänty on ollut kyllä mahdottoman kierrotielle. Tästä ei hyvin monta suoraan mänty. En ole löytänyt koko leimillä. Tee vaan kuituille, eihän tullut pitäisi sitten ottaa 5 metristä rankaa, pettikin. Ohi ammuttu. Tää läpi on tuolta. Sen verran mittapurin näköjään juoksi. Koivu tuolla automatiikalla katkaisee sen. Koivukujun tekkoon. Välillä tulee koivua niin paljon, että ei jaksa enää saada nappia painaa. Nyt on rukannut automatiikalla pitää sitä. Ei saanut loppuun vasta.
mulla itsellä kyllä toinen epäpuheenaiheita on. Mutta tosiaan, kone on kyllä toiminut kuin unelma tähän asti. Muutama letkun vaihtoa lukuun ottamatta tässä on ollut. Tai muutamia letkun vaihtoja, eikä tässä nyt se isompia vikoja ollut. Toisen paljon vetomoottoriletkut on jo 1500 tuntia kohta ollut tuolla paikalla. Tää on oikeastaan just nimenomaan tämä punaisen värisen liianpuoliset letkut on ollut 1500 tuntia. Joku ominaisuus tässä koneessa on, kun etuterien letkua tahtoo syyvä. Taitaa olla tuo nippa kulkee vähän väärässä linjassa tai jotain tämmöstä sinne, mutta onpa kyllä tämänkin pois nyt tää ylemmät, kun se jääpi tohon. Latvakin näköjään polttunut. Niin. Paluupuolelle letku saas vaihtaa. No muuten oikeastaan nopa on vaihdettukin. Vastikään vaihdettiin ennakoivasti, niin ei tarvitse sit mettästä kiroilla niitten kanssa. Kiroilla tosiaan. Otetaan tähän väliin sit hiljainen hetki. Tehdään pelkästään puuta.
Siellä alkaisi olemaan tässä Viljemille niin sanotusti tiima täynnä, että en tiedä. Mitä nyt äkkiseltään kertoisi tästä hommasta, mutta näillä eväillä mä jatketaan. Jos on tosiaan jotain ideoita, palautetta, kaikki mahdollinen, niin pistä kommenttia. Jos on aihetta jostain sanoin, niin otetaan kehitysideoita todellakin vastaan, että kun tää on vielä, sanotaanko ihan niin uusi juttu meikäläiselle, niin kuvataan sitten lisää tällä viikolla, jos sä innostuu kuvas hommi. Viimeistään siltä aakolta voisi joku pätkä ottaa. Jos ei nyt sen aiemmin tule kysymyksiä, niin havua tullaan kyllä ihan perhänästi tänne. Tullut ihan mahdottomasti havua tänne. Ei kuole kuusikko pysty, kun lunta ei hyvin paljon tiellä on. Ja nyt näyttää aika ikävää keliä ensi viikolle, kun tälle kyseiselle viikolle. Tuo näyttäisi vähän siltä, että saattaa jopa sulattaa kaiken lumeen meiltä pohottiin. Aika ilkeitä keliä. Ennen kuin niin talville kyllä pitäisi eksyä jollain aikoon. Ei siinä mitään. Palataan seuraavassa episodissa.